Hyvää huomenta. Tervetuloa taas Ellunkanojen aamustudioon. Mun nimi on Jenno Antonen ja silloin kun en ole täällä meidän valtavan kauniissa studiossa, jumppalemme asiakkaiden kanssa erilaisia muutoshommia ja kiritän meidän omaa porukkaa mahtaviin menestystarinoihin. Huomenta Suvi. Huomenta. Mä olen Suvi Auvinen. Muiden muutoshommien lisäksi toimin Ellunkanoilla johtavana vastuullisuusasiantuntijana ja kriisiviestinnän tehtävissä. Tänään meillä täällä Ellunkanojen aamustudiossa puhutaan siitä, mitä tapahtuu huomenna riskeille ja miten kriisejä hoidetaan fiksusti. Näin se on. Ja tästä aiheesta me on tänään aamulla julkaistu myös tuore näkemyspaperi meidän kovat asiantuntijat. Ovat pyöritelleet asiaa monelta kantilta. Löydätte meidän verkkosivulta www.ellonkanat.fi, tuon mitä tapahtuu huomenna riskeille paperin tänään aamun aikana. Ja sitten tietty tänään keskustellaan siitä aiheesta ihan valtavasti. Meillä on vaikka ketä kiinnostavia puhujia kerros Suvi, keitä meillä täällä on. On aina ilo olla itseään fiksumassa seurassa, niin myös tänään. Meillä on tänään täällä vieraana Merja Yläanttila, Ylen toimitusjohtaja, joka on tullut tunnetuksi Suomen mediakentän rohkeana uudistajana. Meillä on Tomi Tuominen, joka on Voltin tietoturvallisuusjohtaja, herrasmieshakkeri ja yksi Suomen tietoturvakentän arvostetuimpia asiantuntijoita. Jouni Mölsä, viestintäasiantuntija, tasavallan presidentin entinen ää, viestintäpäällikkö ja ulkoministeriön ex-viestintäjohtaja. Anu Sajavaara, valtakunnan sovittelija, eli Suomen kinkkisimpien näkökulmaerojen yhteensovittaja. Ja Heini Pirttijärvi, hallitusammattilainen, joka on rakentanut uutta tulevaisuutta muun muassa kriisejä kohdanneissa psykoterapiakeskus Vastaamossa ja hoivaalan yritys Esperikeerissä. Ja siis näiden vieralle lisäksi meillä on studiossa tietenkin vielä Ellunkanojen asiantuntijoita, toimitusjohtaja Taru Tujunen ja meidän kriisiviestintä ja luottamusriskit liiketoimintaa vetävä Antti Pikkanen, joka saapuikin juuri mainiosti kuin pyydettynä viereen. Huomenta Antti. Kiitos ja hyvää huomenta. Hei, aloitellaan tuota vähän sunkaa tästä lämmittelemään aiheesta, kun se näkemyspaperikin on tullut. Mutta ensin mä sanon, kun unohdin aiemmin sanoa, aina joku, että koko tämän aamun setin ajan, niin keskustelkaa aktiivisesti Twitterissä häsällä asia, asiasanalla MTH riskitkö se oli, MTH riskeille, eli unohdin ja sanoin väärin. Mutta siis Antti Pikkanen, hyvää huomenta ja kerro meille vähän, että tässä maailman myllerryksessä, tota, ää, miksi just nyt on tämmöinen riski, riskipaperi kirjoittaa. No se on Todella hyvä kysymys. Juurikin siitä syystä, että riskit on ehkä niin kuin monestakin näkökulmasta ajankohtaisempia kuin siis koskaan tällä hetkellä. Riskit koskettaa, on tietysti niin kuin aina koskettanut yrityksiä eri näkökulmista. Ja jos me ajatellaan maailmaa tähän asti, niin se on pitkälti mennyt niin, että, että yritykset on tavanneet pitkälti niin kuin ikään kuin boksaamaan riskejä. Mm. Niitä on käsitelty talousriskeinä tai henkilöstöriskeinä tai sitten vaikkapa maineriskeinä. Mm. Ja äh, nyt kun me mietitään vaikka sitä suuntaa, mihin maailma on mennyt ja sitä suuntaa, mihin maailma on menossa erityisesti, vielä, niin, niin tuota, väitämme siis, että, että, että itse asiassa niin kuin, että mitä enemmän me ollaan tämmöisessä niin verkostumaisessa ympäristössä, niin sitä enemmän kaikista riskeistä tulee itse asiassa myös maineriskiä, mm. jolloin itse asiassa myöskin maineriskin määritelmä sellaisenaan muuttuu. Mm. Hmm. Tuota, tuota, tai me väitämme tässä paperissa myös siis sitä, että, että maineriskien, eli ensinnäkään ei puhuta vain riskeistä, vaan ma, ei maineriskeistä, vaan riskeistä, hmm. mutta toisaalta myös, että ennen kaikkea niissä on kyse luottamuksesta, luottamusriskeistä. Mitä sä tällä, tällä tota, ajattelet, mitä tämä tarkoittaa? No luottamusriski on mun mielestä huomattavasti parempi sana kuvaamaan sitä, että mitä maineriskit itse asiassa tulevaisuudessa on. Ja kun mä tuossa aikaisemmin sanoin sulle, että, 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 että riskit itse asiassa, tai käytännössä siis kaikki riskit voivat olla myös maineriskejä, niin jos me Ajatellaan sitä, että, että meidän niin kuin maailma muuttuu tällaisen, niin kuin enemmän verkostomaisempaan suuntaan, jossa, jossa ihmiset kommunikoi keskenään erilaisissa mm -hmm. verkostoissa, jota se siis toki on, tämä ei ole mitenkään niin kuin uusi asia, niin silloin itse asiassa se keskeinen kysymys on yritysten sidosryhmät ja niiden luottamus, koska siellä käytännössä se, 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 tota, se ikään kuin, niin kuin mm -hmm. maine jollain tavalla, jollain tavalla muodostuu. Ja, ja, ja yritysten sidosryhmät on entistä aktiivisemmin kiinnostuneempia, Kiinnostuneempia ää, yritysten toiminnasta ja erityisesti sitten, sitten tota, ää, esimerkiksi vaikkapa vastuullisuuslupauksista ja teoista suhteessa mm. sitten, sitten tota, todellisuuteen. Ja, ja tämä on sitä sitä maaperää, jossa mm. sitten puhutaan luottamuksesta ja maineesta. Aivan. Tässä paperissa tota, näitä riskejä lähestytään ja tarkastellaan kuuden ää, oikein tosielämästä napatun kriisin tai, tai kautta. Siellä on Balenciagasta Black Miten nämä on valikoitunut? Miks, miksi juuri nämä ja miksi tämmöinen lähestyminen? No tämmöinen lähestyminen sen takia, että tämä aihe jää hirveän ylätasoiseksi, jos me ei yritetä yhtään esimerkittää sitä. Tämä on se ensimmäinen syy ja toinen syy on sitten se, että miksi juuri näitä esimerkkejä on poimittu, niin, niin yritettiin hakea sellaisia, jotka eivät siis välttämättä, tai ne eivät välttämättä siis ole niin sanotusti kohteellinen, eli niille yrityksille kriisejä as such, mm vaan ne kertovat, niissä tapahtuneet asiat kertovat jotakin sellaista, joiden niin kuin tarkastelu on mielekästä nimenomaan tästä näkökulmasta mm -hmm. käsin. Ja, ja se on, se on ehkä niin kuin se, mitä tässä yritetään tietyllä tavalla niin kuin hakea. Ja, ja tietysti niin kuin metodista ajatellen, niin, niin se mitä me ei olla tässä tehty, että me ei olla esimerkiksi haastateltu näiden yritysten edustajia, vaan me ollaan pyritty nimenomaan kokoamaan julkisista lähteistä tietoa, mm -hmm. koska se on myöskin se areena, jossa sitten yritysten erilaiset sidosryhmät muodostaa mielipiteensä, mm. mielipiteensä jostain vaikkapa tuotteesta tai mm. brändistä nyt, jos sanotaan näin. Mm. Voiko tästä jotenkin johtaa nyt sellaista, sellaista niinku päätelmää, että, että, tänä päivänä on jotenkin vaikeampi tunnistaa, mikä on kriisi? Et ensin sanoit, että kaikki, kaikki kriisit on, on tota mutta onko jotenkin se kriisin, kriisin niinku määritelmä sellaisenaan jotenkin liikkeessä? On se sillä tavalla, että mä aikaisemmin sanoa, että minor riskejä varmaan sellaisenaan ei enää ole niin kuin minor riskeistä on siis puhuttu ja nyt samalla kun näin sanon, niin toki siis on. Nyt kun me väitetään tällaisia asioita, niin puhutaan ehkä siitä suunnasta, johon ollaan menossa tulevaisuutta kohti. Eli, eli, eli se on tietenkin ennakointia ja muuta, mutta mä luulen, että, että jos me ajatellaan nyt sitä, sitä, sitä ympäristöä, jossa yritysten täytyy jotenkin operoida ja meidän kaikkien täytyy operoida, niin, niin se on ehkä riski kuin mm. ennen. Kuka se määrittää, onko kriisi kriisi? Se on hyvä kysymys. Nyt kun me erityisesti tässä raportissa, kun me kysyttiin tosi monesta, tai kun, tai itse asiassa tämä on ehkä enemmänkin sellainen empiirinen havainto, jonka on tehnyt vaikkapa asiakastyöstä, että, mm -hmm. että kun juttelet yritysten, yritysjohtajien kanssa, joilla on ollut isokin kriisi jossain vaiheessa, niin jos sen seuraukset eivät ole olleet kovin negatiivisia, mm -hmm. niin ei sitä välttämättä edes nähdä kriisinä joskus mm -hmm. niin kuin myöhemmin, vaan se saattaa näyttää jälkikäteen joltain ihan muuta. Mm -hmm. Hei, tota, näkemyspaperin nimi on, mitä tapahtuu huomenna riskeille, ää, ei kriiseille, kauhean jännä kumpaan sanoa, mutta mitä niille siis tapahtuu? No mä luulen, että niiden kanssa pitää oppia elämään. Samalla tavalla kuin tähänkin asti, toki aika paljon riskejä ja kriisitilanteita voidaan tunnistaa ennalta ja ennakoida, ja sitä kautta, sitä kautta sitten myöskin niin kuin tehdä asioita ää, niiden vaikutusten minimoimiseksi ja, ja sen... Se, sen minimoimiseksi, että niistä nyt ylipäätään ei seuraisi niin yrityksille jotain mm. niin kuin kovin negatiivista. Mutta, tota, mutta, mutta, mutta sitten on toki paljon sellaista, jota ei aina voi ennakoida, se pitää hyväksyä ja sitten tietysti niin kuin sitä ajatellen, niin täytyy pohtia, että osataanko sitten kohdata mm. riskit ja, tai kriisit, eli siis toteutuneet riskit oikein. Mm ollaan kyllä kiinnostava aihe äärellä ja musta tuntuu että tässä tota, ollaan myös sellaisen asian äärellä jossa, jossa on monta termiä ja monta monta näkökulmaa ja kokemus ö, varmasti tuo sekä kun on ollut kriisejä kriisiviestintää tekemässä tai kriisin kohteena niin tuo kiinnostavia perspektiivejä. Ja meillä on mahtavia vieraita tänään, joiden kanssa päästään jatkaa tästä keskustelua. Kiitos Antti tästä pohjustuksesta. Tässä kohtaa muistutan, että se paperi löytyy tosiaan sieltä meidän verkkosivulta www.ellunkanat.fi. Sieltä sen voi ladata ja, ja lukea ja käykää tosiaan tässä aamun aikana jo keskustelua sillä MTH-riskeille asiatunnisteella. Nyt päästään tuota, tuolla takana on kova pulina selvästi on jo paljon, paljon meidän vierailla sanottavaa, niin siirretään, siirretään kamerat sinne ja kuunnellaan ensimmäinen keskustelu. Suvi ja vieraat, olkaa hyvä. Kiitos Jenny. Tosiaan täällä käytiin jo vilkasta keskustelua tekoälystä. Katsotaan päästäänkö siihen myös tässä keskustelussa vai vasta myöhemmin. Nyt tosiaan siirrytään meidän ensimmäiseen keskusteluun. Fiksut yrityksethän varautuu kriiseihin ennakolta ja myös siihen, että yhä useammin nämä riskit realisoituvat kriiseiksi. Seuraavaksi me jutellaan siitä, että miten kriisejä sitten oikein pitäisi yrityksissä kohdata. Ja meillä on mukana keskustelemassa kriiseihin varautumisesta Tomi Tuominen, Merja Yläanttila ja Jouni Mölsä, jotka olette kaikki urallanne olleet monenlaisissa kriisitilanteissa mukana. Tomi, olet varmasti yksi Suomen kokeneimpia kyberturvallisuuden asiantuntijoita. Merja, sulla on puolestaan pitkä kokemus media-alasta, joka nyt on ollut aika kovien turbulenssien keskellä viime vuosina ja se myös johtamiselta vaatii tietenkin aika paljon. Jouni, sulla on taas kokemusta hyvin vaativista pesteistä tasavallan presidentin viestintäpäällikkönä ja ulkoministeriön viestintäjohtajana. Näistä varmaan kumpikaan ei ole sellaisia helposti ennakoitavia yhdeksästä viiteen töitä, vaan jatkuvasti eletään muutoksen keskellä. Hienoa, että olette täällä kaikki. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Merja. Sulla on pitkä kokemus johtamisesta alalla, jossa synkkiä pilviä näyttäisi olevan koko ajan siellä taivaalla voisi melkein ainakin ulkopuolelta katsottuna sanoa, että media-alalla kriisi on ollut aika lailla koko ajan päällä viime vuosina. Miten tällaisissa tilanteissa organisaatio pidetään toimintakykyisenä? Onko sulla joku resepti tähän johtamiseen? No, ensinnäkin tota, mediahan t tavallaan myös itse elää kriiseistä ja, ja osa toimituksista ja toimittajista on, on syttyy, kun tapahtuu jotakin ja lähtee toimimaan niin kuin sillä tavalla. Ja mm. Se on niin kuin toinen asia, että miten me raportoidaan muualla yhteiskunnassa ja maailmassa olevista kriisitapahtumista ja näin. Mutta sitten on tosiasia myös, että media itse ja toimijat olemme olleet monenlaisten muutosten ja kohujen ja kriisien niin kuin piirissä ja se vaatii tämmöistä muotisana tämä resilienssi, mutta henkistä kestävyyttä ja sitä pitää kyllä tietyllä tavalla pystyä luomaan siihen organisaatioon sitä, että me yritetään pitää itsemme mahdollisimman hyvin varautuneena asioihin ja meillä myöskin erittäin paljon harjoitellaan erilaisia kriisitilanteita, varsinkin nyt tässä maailmantilanteessa, jossa ollaan huoltovarmuuden ytimessä ja Yleisradiokin on yksi kokonaisturvallisuuteen liittyvistä instituutioista, niin se on niin kuin jatkuvaa. Eli tavallaan pidetään se keskustelu yllä, mutta ei lähdetä niin kuin ylimaalailemaan sitä. Ja se on kyllä hiukan hankalaa, myönnetään, että, että ollaan niin kuin, kysytään asiassa, mutta ei lähdetä liian paljon ennakoimaan liikaa tavallaan niitä Kaikkia vaihtoehtoja, jotka sitten voi alkaa ahdistaa, että kyllä siinä tietysti on niin, että johto joutuu kantamaan isomman vastuun ja, ja, ja pitää huolta siitä, että ihmiset saavat tehdä normaali työnsä mahdollisimman rauhassa. Se on niin kuin tietyllä tavalla parasta, parasta kriisihallintaa myös. Kyllä. Tomi kyberkriiseissä aika usein näyttää siltä, että asetelma edelleen on se, että jos yritystä kohtaa esimerkiksi tietomurto, niin se yritetään ehkä mieluiten vaijata. Toivotaan, että kukaan ei huomaa. Onko tämä sun mielestä edelleen totta? Onko tässä tapahtunut muutosta? Puhuuko yritykset avoimemmin nykyään ongelmista kyberturvallisuuteen liittyen? Onhan, onhan siinä tapahtunut huikea muutos, että jos katsotaan, että olen elämäni aikana tutkinut satoja tietomurtotapauksia, niin vielä niin kuin sanotaan viidestä kymmenen vuotta sitten, niin jos niitä, niistä kymmenen prosenttia tuli julkisuuteen, niin se oli jo aika, sanoisin, aika hyvä luku. Tänä päivänä niin mä sanoisin, että varmasti valtaosa tulee julkisuuteen. Osa on tämmöisiä suunnittelemattomia julkisuustempauksia, eli joku julkaisee tiedostot, mitä on varastettu, tai sen tiedon, mitä sieltä on varastettu, tai sitten työntekijät vuotaa sen tai niin poispäin. Mutta kyllä tänä päivänä niin mä sanoisin, että on tapahtunut sekä positiivista kehitystä yritysten itsensä osalta, että he haluavat viestiä näistä asioista, mutta myös sen takia, että vaihtoehtoja ei hirveästi ole niin ehkä ylipäätään yhteiskunnassa on kasvanut ymmärrys siitä, että nämä on tosi paljon vaikeampi lakasta maton alle nämäkään kriisit, koska me ollaan paremmin tietoisia siitä, mitä tapahtuu Joo, Täytyy ymmärtää myös se, että, että, yrityksetkin on ollut tosi iso murroksen välillä, että jos aikaisemmin oli isoja tehtaita, niin yrityksen rahat tai varallisuus oli tyypillisesti siinä jossain tuoteorganisaatiossa, joka tuotti, mitä niitä ikinä oli, olikaan tuottamassa. Tänä päivänä, kun on digitaalisia yrityksiä, eli käytännössä vaikka peliteollisuus, niin sen hyökkäjän niin ja rahasäkin välillä voi olla kirjaimellisesti yksi käyttäjätunnus salasanapari. Eli, eli tämä on muuttanut sitä dynamiikkaa on myös aika eri tavalla. Aivan. Jouni, yleensä organisaatioissa vaikeampia on sellaiset kriisitilanteet, jossa on joku sisäinen kriisi menossa ja sitten vielä media hönkii niskaan ja haluaa tietää mahdollisimman nopeasti kaiken mahdollisen siitä meneillään olevasta kriisistä. Mitä näissä tilanteissa, joista yleensä mediakin on poikkeuksellisen kiinnostunut, niin kannattaa sitten tehdä? Kyllä, siinä pitää sillä tavalla pitää kirkkaana mielessä se, että mikä on tämän toiminnan ydin ja miten tästä tullaan ulos. Et se tilanne yleensä ottaa ihmiset, minkä, ketkä on mukana siinä niin täysin, että se alkaa näyttää mahdottomalta se tilanne, mutta Tavoitehan on kuitenkin päästä eteenpäin, et jotenkin siitä dystopiasta taas utopiaan, että ei, ei tässä kaikki on mennyt. Ja siinä siitä auttaa moni asia, mutta yksi tärkeimpiä, mitä oon nähnyt niin on se, että tilannejohto pysyy jollain käsissä ja sitten maltataan pysähtyä välillä, laitetaan koko toiminta seis ja otetaan 15 minuuttia ja mietitään, että missä me nyt oikeasti ollaan ja mihin meidän pitää mennä. Eli sitä on sitten vaan otettava, otettava työnä ja, ja katsottava, miten tästä tullaan ulos, eikä keskittyä itse siihen, mitä on nyt tapahtunut. Hmm. Merja mainitsikin äsken jotain kriisien harjoittelemisen ennalta. Kuinka tärkeänä te pidätte sitä, että, että kriisejä harjoitellaan ennakkoon ja onko se ylipäätään mahdollista? No meillä ulkoministeriössä silloin kun oli, niin tehtiin monia, monia harjoituksia ja simulaatioita ja, ja Tomi oli siellä mukana ja niissä oli paitsi sitten tämmöisten teknisten valmiuksien oppimista, niin melkein tärkein oli se, että yhtäkkiä ihmiset kysyy itseltään, että mitä jos tämä tapahtuu mulle ja mä en tätä osaa ja hei, keneltä tästä nyt sitten loppujen lopuksi tietoa saadaan ja muuta. Eli he katsoo omaa työtään jo etukäteen, että mitä jos tämmöistä tapahtuisi. Ja harvoinhan ne kriisit tulee ihan sen harjoitellun skenaarion mukaan, mutta kuitenkin nämä interaktiot, mitä siinä simulaatiossa oli, kenelle mä nyt soittasin, mitä jos mä en saa sitä kiinni. Ja tämmöiset asiat on itse asiassa kullan arvoisia, sit kun lähdetään sitä tilannetta katsomaan. Mm. Merja, miltä Ylellä on näyttänyt? <käsittää> no, siis, tuota, Harjoituksethan on ollut nyt, jos ottaa esimerkiksi, että meillähän on näitä harjoituksia, joissa mennään sinne meidän kellareihin ja siellä on studiotilat, jossa voidaan kaikki kerääntyä ja lähetyksiä tulee ja siellä löytyy raikasta vettä ja ruokaa pariksi viikoksi ainakin ja muuta kaikkea. No, tämä oli se, mitä harjoiteltiin monta monta hera vuotta tässä välimatkalla. Sitten tuli korona, joka, joka vei kaikki ihmiset ulos koteihinsa. Mm. Lähetykset lähti ihan muualta, ei sieltä meidän niin kuin, kallio luolastosta. Ja, ja, tota, silloin piti niin kuin, reagoida hetkessä ja miettiä, että no, silloin oli aika hyvä, että oli kaikki meidän iset ja kaikki muut etätyö, niin kuin, mahdollisuudet oli ollut olemassa. Ja niitä niin kuin, tavallaan yhden viikonlopun yli. Tämä niin kuin järjesty, esimerkiksi vaikkapa yhtenä esimerkkinä niin hyvin nopeasti meidän tota, radiouutisten uutisten lukija Petteri Löppönen luki uutiset suorana omasta saunastaan. Se oli kyllä kylmä ja hänellä oli vaatteet päällä, siitä on kuvakin todisteena, mutta se oli niin kuin hyvä kaiun kannalta se saunamiljö. Mutta mm. kaikki onnistui ja tavallaan se antoi myöskin sitä pontta siihen, että, että, että voidaan tehdä vaikka ei ole koskaan juuri tällaista harjoiteltukaan. Mutta kyllä mä sanon toisen aika mielenkiintoisen asian, kun mä oon nyt viitisen vuotta ollut Ylellä kohta, niin Mua kyllä se, että mä, miten siellä on niin tavallaan se harjoittelu siellä sen yhtiön DNAssa kyllä monella tavalla, ei ole kuulkaas asiaa, mistä meidän viestintä ei olisi kuet -ta, ta valmistellut. <lopit -tätä> Joka tarkoittaa siis sitä, että me ollaan niin kuin, varauduttu siihen, että melkein mistä vaan voi tulla joku, Kohu ainakin. Ei välttämättä kriisi, mutta joku kohu, koska mm. meille tulee ohjelmia ja asioita, jotka kiihdyttää ihmisiä suuntaan, jos toiseen, niin on hyvä olla niin kuin varautunut. Mm. Ja tietyllä tavalla se luo kyllä vähän sitä turvaa, että okei, okay, mä voin vilkasta noin, ja tuossa onkin hyviä pointteja, ja, ja sitten se jää sulla takaraivoon ja kun tulee joku vastaus niin, niin, tai kysymys asiasta, niin sitten voi niin kuin palata niihin. Harjoittelu on tärkeää. Niin, kuinka tärkeää sun mielestä on harjoittelu? Voiko kriisejä harjoitella? Voi ja pitää. Eli, eli se on, tämän tiedän, mä tiedän, että tätä on toistettu varmaan viimeiset sata vuotta vähintään, että et harjoittelu takaa sen hyvän tuloksen sitten siinä aidossa tilanteessa, mutta mua tota, huvittaa tämä, mitä sanoit koronasta, koska kyllähän korona oli se paras harjoitusskenaario tällä inhorealisesti katsastuna, että, että kyllähän siinä vaiheessa, tosi monen, semmoinen suunnitelma, joka oli alun perin tehty, niin koki sen todellisen tulikokeen, että kuinka hyvin se sitten toimii, kun käytännössä just tämä, että ne tilat, mitä on mietitty, se miten ajatellaan, että toimitaan, niin mikään niistä ei enää pidäkään paikkaansa. Mutta ennen kaikkea tuo, mitä Jouni sanoi siinä, että itse asiassa näiden harjoitusten tärkein asia mun mielestä on se, että ne ihmiset oppii tuntemaan toisensa, koska siinä vaiheessa, jos se Toimintakyky sisäisesti siellä organisaatiossa lamaantuu, niin eipä siitä ulkoisestakaan viestinnästä tai toiminnasta tuenään enää sen jälkeen yhtään mitään. No korona onkin nyt mainittu tässä muutaman kerran. Se nyt on varmasti semmoinen riski, joka realisoitui kriisiksi aika nopeasti, josta meillä kaikilla on tuoreet muistikuvat. Minä myös nauhoitin jotain podcastia vaatekomerossa, niin se ei sitten just mahdollisin takkien sekä, mutta oli, oli mukava pehmeä soundi siellä. Mutta jos puhutaan nyt maailmasta yleisemmin tästä koko meidän toimintaympäristöstä, niin mikä teidän kokemus on, Onko maailma kriisialttiimpi kuin aikaisemmin? Meri. Minä tässä tuleen ensimmäisenä, mutta kyllä mä sanoisin, että se on, mm. koska tässä on niin paljon tällaisia muuttujia nyt koko ajan ilmassa. Ja jos me katsotaan ihan tätä, miten, miten niin kuin lähtien täältä geopolitiikan murroksesta ja tästä, miten kansainväliset suhteet ja, ja monet muut asiat tässä on liikkeessä, siihen vaikuttaa ilmastonmuutos hyvin ennakoimattomasti, miten eri maat siihen, siihen suhtautuvat, mitä sen kautta on ehkä vielä edessä. Ja, ja sitten meillä on myöskin tämä. Näiden kaikkien, osittain näiden kaikkien asioiden syistä, niin meidän demokraattista järjestelmää haastetaan. Sitten on tämä tekoäly ja kaikki sen mahdollisuudet vaikuttaa ää, niin kuin väriin informaatioihin, ää, fake newsiin, videoihin, kaikkiin tämmöisiin. Että mikä on enää totta? Mm. Ja, ja tavallaan silloin, kun meidän se tilanne, että meillä ei ole enää niin kuin sitä, sitä niin kuin vaan niin tietyllä tavalla sitä tilannekuvaa niin samanlaisena, jossa faktat on pöydällä samanlaisena, vaan niitä hämmennetään, hämmennetään koko ajan, niin kyllä silloin niin tavallaan tämä kriisiytymisen mahdollisuus myöskin minusta kasvaa ja ennakoimattomuus lisääntyy. Jouni. No jos ajatellaan, että tässä monta kymmentä vuotta rakennettiin semmoista maailman hallinnan mallia, joka perustuu laajoihin kansainvälisiin sopimuksiin ja organeihin ja muihin. Ja ne on nyt kaikki murentunut syystä tai toisesta tai osittain vähintään toimintakyvyttömiä. Tässä on pikkusen semmoinen kaikki itsensä puolesta fiilis. Ja Suomalaiset puhuvat mökkikansaa, niin ehkä tätä tilannetta voisi kuvata sillä tavalla, että siellä mökkitien varressa siellä on ollut yksi kivi ja siitä on 15 vuotta nyt taisteltu, kuka sen siitä poistaa ja kuka sen maksaa. Ja nyt siellä onkin yhtäkkiä metsäpalo ja tuuli painaa sitä koko sitä mökkiyhteisöä kohtaan, että mitä tässä tehdään. Niin me ollaan vähän tämmöisessä metsäpalotilanteessa, että ehkä nyt on pitänyt katsoa isompia kuvioita. Ja, ja yritysmaailma yksinkertaisesti on kansainvälisempää kuin joskus aiemmin, että ennen tehtiin kansainvälistä kauppaa. Eihän kukaan nyt oikeastaan puhu enää semmoisesta, se kansainvälisyys on tässä ilmassa. Parin ihmisen yritys voi tehdä ympäri maailmaa jotain digitaalisia tuotteita ja muuta, ja tuolla tapahtuva asia tulee väistämättä tänne pöydälle. Et siinä mielessä se riskialttius on kasvanut, mutta ihminen on ihminen. Ehkä se, Ehkä, ehkä, semmoiset perustotuudet, just tämä luottamus ja se, että tiedetään mitä tehdään ja, ja, osataan se homma, niin ei se ole mihinkään muuttunut, se on ollut aina näin. Tilanteet tulee nopeammin ja tilanteet on kansainvälisempiä, ehkä semmoinen fiilis mun maailmassa on ollut. Miltä Tomi sulle näyttää, onko maailma riskialttiimpi kuin aikaisemmin? Mä tietysti itse peilaan tosi paljon yritysmaailman kautta sitä ja se ehkä mikä on muuttunut enempi on se, että nämä riskit, mitkä tänä päivänä on kartalla, niin ne on ehkä eksistentiaalisimpia. Eli se, että Matti Lehti, tiedon vanha toimitusjohtaja, sanoi, että nopea, tai iso laiva ei käynyt nopeasti kuin katolleen. Ja, ja tässä on vähän, vähän se niin ilmassa, että ne riskit, mitkä realisoituu, niin voi oikeasti olla semmoisia, että ne pyyhkii yrityksiä maailmankartalta. Mm. Tämä on nyt tietysti loppuun asti aihe, mutta vastaan, Mutta nyt on hyvä esimerkki siitä, että, tai samaan aikaan huono esimerkki, mutta... Joo, on kohta seuraavassa keskustelussa kuullaankin sitten Heini-Pirtti-Järven näkemyksiä varmasti myös sieltä vastaamosta. Mutta varmasti yleinen tunnelma tosiaan on se, että maailma on riskialttiimpi. Ehkä nämä riskit on tullut tosiaan myös ihan uudella tavalla meidän iholle. Mitä no, tämä näin? tunnelma on juuri se, että nyt meidän täytyy muistaa, että, että riskihän on ihmisten päässä, se on siinä työntekijöiden elämässä silloin kun. Ja puhutaan riskistä, niin joku on mennyt pieleen, joku on joku toiminut väärin tai on tehty jotain meidän organisaatiolla ja joku on se henkilö, joka sitä hoitaa. Ja nykyisen sosiaalisen median aikana niin se palaute sieltä yleisön puolelta on nopeata ja aika usein tekisi mieli sanoa asiantuntematonta ja siinä nämä yksilöt joutuu todella kovaan kriisiin, että nähdäänkö mut tuolla tavalla, enhän minä ole tuollainen ja se alkaa vaikeuttaa sitten sitä asian hoitamista. Että se täytyy muistaa siinä, jos tilannejohtajana on, että myöskin se porukka siinä ympärillä on todella kovan henkilökohtaisen kuormituksen alla, ei pelkästään, että organisaatiota nyt jollain tavalla höykytetään. Hmm. Varmasti jokainen hakee hmm. sitä lohtua sitten, mistä hakee. Mulla on täällä elämänohjelma Don't Panic tatuoitu tänne ranteeseen, että sitten kun tuntuu, että se kriisi kohtaa, niin voi muistuttaa itseään, että panikoitumisesta ainakaan ei ole mitään mm -hmm. hyötyä. Merja, mitä sä ajattelet? Mä ajattelen just tässä sitä, että ehti tietysti tulee tästä mun niin pitkäaikaista mediataustasta ja siinä aikana media on muuttunut tässä reilussa 30 vuodessa ihan valtavasti teknologisesti ja myöskin toimintatavoiltaan ja silloin mm -hmm. ei ollut edes vielä internettiä keksitty, kun me Jounin kanssa aloitettiin nämä hommat ja muuta. Puhelin että, oli <laughs> Puhelin oli sentään, <laughs> joo. Mutta tota, mutta niinku tavallaan, että mistä mun mielestä olisi niinku tavallaan eniten hyötyä ja mitä eniten pitäisi ehkä, ehkä vaalia on se, että me jotenkin pystyttäisiin sitä luottamusta yhteiskunnassa kaiken näiden kriisien keskellä ja tavallaan muutosten keskellä vaalimaan, ja siinä on niin kuin yksi osa on tätä mediaa ja sitten ylipäätänsä luottamusta niin kuin toisiimme, koska jos se rapautuu, niin tulee aika lailla tämmöinen dystooppinen niin yhteiskunta, jossa sä et voi tietää, kuka on kuka ja ketä se edustaa ja mitä, mitä tapahtuu, ja, ja minun mielestäni niin sillä lailla tämä niin kuin, Meillä on vielä täällä Pohjoismaissa varsinkin, jossa vaikkapa mediaan luotetaan paremmin kuin vielä vaikka Yhdysvalloissa ja muissa, jossa on paljon huonoja esimerkkejä, mihin niin kuin koko tavallaan maa voi valua tällaisen kriisin seurauksena, niin mun mielestä meillä pitäisi niin kuin Herätä tähän asiaan vahvemmin ihan kaikkien toimijoiden, että millä tavalla me voidaan varjella sitä tietoa ja tiedon ja mediakasvatusta kouluista lähtien ja kaikkien niin kuin, tavallaan mukaan ottamista tähän, koska, koska siinä sitten kun se lähtee, niin me tiedä mikä on sitten se pohja, mihin me voidaan niin kuin, nojata. Mm. Joo, median luotetaan Suomessa edelleen tosiaan jopa poikkeuksellisen paljon maailman mittakaavassa, mutta eikö täälläkin on nähty se, että nimenomaan nuoremmat ihmiset luottaa yhä vähemmän mediaan? Onko media onnistunut sen luottamisen rakentamisessa? Mitä voitaisiin tehdä toisin? No varmasti on koko aika parannettavaa ja nimenomaan siis on nuorten nuorissa näkyvissä tämä, mutta sitten toisaalta mä sanoisin myös niin, että on sellaisia hyviä, hyviä signaaleja. Esimerkiksi nyt varsinkin nämä viime vuoden nämä niin sotauutiset ja se, niin me nähdään, että nuoret ja alle kolmikymppiset on, on tota palannut myöskin niin kuin median piiriin. Ja me ollaan niin kuin nähty, että me ollaan saatu niin kuin lisää heitä. Ja kaikki, kaikilla medioilla, nyt mä puhun enää niin mm. pelkästään itsestä omasta mediasta, vaan niin kuin Suomessa laajemmin. Ja, ja musta se on niin kuin hyvä merkki. Ja meidän pitäisi sitä miettiä, että me sitä pystytään, pystytään tuota vahvistamaan. Mutta toki on, on syrjäytymistä ja syrjäytymistä tymään niinku, tavallaan helpommin joutuvia, joiden, meidän, joiden niinku, tavallaan tästä kytkemisestä yhteiskuntaan ja osallisuuden tunteesta pitäisi pitää paremmin huolta. Niin, yleensä yrityksissä mantra kuuluu, että, että paras kriisi on ennaltaehkäisty kriisi ja varautuminen kannattaa aina, mutta kun meillä nyt on näitä eri kokoisia osa eksistentiaalisia kriisejä, osa vähän pienempiä onneksi, niin Miten sitten tällaisessa tilanteessa ennakoidaan sitä, että mihin kriisiin kannattaa varautua, mitä kannattaa harjoitella? Mikä on paras tapa ennakoida kriisejä, Tomi? No se varmasti vaihtelee siitä toimialasta ja toimintaympäristössä, että valtionhallinnossa ne kriisit on todennäköisesti kovin erinäköisiä kuin kaupallisilla toimijoilla. Mutta tota, mä uskon, että kaikki näitä pystytään tiettyyn pisteeseen asti mallintamaan. Eli, eli se, mikä on ehkä tällä hetkellä vähän vaivaa, varsinkin yrityskenttä, on se, että tosi usein toiminta on hirveän siiloutunutta. Eli siellä on joku, joka katsoo kokonaisriskiä ja joku katsoo fyysistä turvallisuutta ja joku katsoo viestintää ja sisäistä ja ulkoista viestintää ja niin poispäin. Kun niitä ehkä kannattaisi tarkastella enempi kokonaisuutena. Ja sieltä yleensä nousee kyllä pintaan sitten asiat, mihin kannattaa varautua ehkä pikkasen eri tavalla. Että mä ehkä jopa kärjestäisin se sillä tavalla, että kannattaa ehkä varautua vaan niihin eksistentiaalisiin asioihin. Koska se, mitä siellä lopulla tapahtuu, niin ne voidaan sitten korjata lennosta. Joo, Mä korostasin sitä, että erityisesti isommissa organisaatioissa niin se, että viestintä on mukana kaikessa siinä keskustelussa, joka koskee yrityksen tai yhteisön kovinta ydintä, miksi ollaan olemassa ja mitkä ne uhat on, niin sen viestinnän täytyy olla mukana jo siellä vaiheessa, kun erinäköisiä strategioita mietitään ja niitä tilanteita, koska viestin on mun mielestä mahdoton olla, olla tehokas, jos hän ei ymmärrä sitä kokonaisuutta, mistä se ajattelu siinä firmassa tulee. Et viestintä ei ole semmoista, että soitetaan, että tee nyt jotain, kun meillä on tilanne käsissä, vaan se on, viestinnän on ymmärrettävä tosi tarkasti se, että mikä on nyt se suurin hyve, mitä tässä suojellaan ja mihin me mennään. Ja tähän törmää yllättävän paljon, että viestintäjohtaja tittelillä olevat ihmiset sanoo, että sitten sieltä joku päällikkö soittaa, että tuu tänne mun huoneeseen. Ja sitten sanotaan, että no nyt oli tämmöinen juttu tässä näin, että korjaa, ota mediahallinta. <laughs> ei se mene sillä tavalla, että tämä että kuitenkin tapahtuu ihmisten päässä se viestintä ja, ja se on aika hienovarasta juttua. Ja selvä piirteisyys vaatii asian ymmärtämistä ja se ei ole mahdollista, jos ei tiedetä mistä tulla ja mihin ollaan menossa. Hmm. Yllättävän monissa yrityksissä viestintäjohtajat eivät ole vieläkään johtoryhmissä hmm. ja se on minusta niin kertakaikkisen niin väärä lähtökohta, hmm. koska sinun pitää olla siellä ytimessä ja sinun pitää olla vaikuttamassa osana sitä yrityksen päässä niin siihen hmm. ja katsoa sitä koko aika sitten siltä omalta ekspertiisikulmalta. Joo kyllä, siis mä ulkoministeriölle annan siitä kovasti pisteet, että viestintäjohtajana mä olin ainut osastopäällikkö, joka on niin sanotun suppea johtoryhmän kokouksissa aina. Läsnä, koska sitten kun niitä tuli eri puolilta maailmaa kaikilta aikavyöhykkeiltä niitä juttuja, niin yleensä oli sanotaan että se ensimmäisen vuoden jälkeen jo aika paljon jyvällä, että, että mikä tässä on menossa. Että mä entiselle työnantajalle annan siitä kyllä kovat pisteet ja tajusin vasta aika paljon myöhemmin, että esimerkiksi monissa ministeriöissä tilanne ei, ei ollut näin ja, ja en tiedä sit yritysmaailmasta, miten yleistä se on. Mä olen joskus puhunut tämmöisestä tukitoimintojen kirouksesta, eli kaikki se, mitä ei kuulu siihen kovaan ydinliiketoimintaan tai mitä ajatellaan, että kuuluu jotenkin kapeakatsoisesti siihen kovaan ydiliiketoimintaan, niin ei ymmärrä tästä, että nimenomaan viestintä, lakipuolen asiat, HR. tietoturva, HR, kaikki nämä kuuluu siihen, koska ne ei tapahdu tyhjössä niitä asioita. Mä olen joskus kysynyt tämän kysymyksen, että Kuinka moni yritys tekee tietoturvaa tietoturvan takia? Mm. Ei yksikään. Mm. Mm. Siis tietoturvaa on keksinyt, että sitä tehdään kahdesta syystä. Joko suojata olemassa olevaa liiketoimintaa tai tulevaa liiketoimintaa. Mm. Ja jotta sä voit suojata sitä tulevaa liiketoimintaa, niin ihan samalla tavalla kuin viestinnän pitää olla siellä, niin kyllä sen turvallisuudenkin pitää olla mukana no, siitä. Mä oon katsonut, että viestintä on voiman lisä ja force multiplier. Että se ei ole oikeastaan tukitoiminto, että jos asiat on kunnossa, niin. Tämä ymmärretään, koska se interaktio maailman kautta tapahtuu muutenkin kuin sen tuotteen kautta. Nimenomaan. Mä oon käyttänyt termiä mahdollistaja. Okay. mahdollistetaan paljon semmoisia asioita, jotka muuten voisi olla hyvin vaikeita tai muuttua näiksi eksistentiaaliseksi kriiseiksi. Mm -hmm. No kuinka helppoa sitten tällaisessa kriisitilanteessa on ottaa media haltuun, jos se on se vanhanaikainen ajatus siitä, että näin kannattaa tehdä. Tomi, onko tullut vastaan kriisejä, joissa on helppo ottaa mediahaltuun? On, on tullut vastaan kriisejä, mutta ei yhtäkään semmoista, missä on helppo ottaa media haltuun. Eli, eli totta, Siitä olisi ollutkin kiva kuulla. <coughs> joo, joo, se olisi ollut varmasti hieno suoritus. Mutta, <tos> <tos> Ei, ei, kyllä ne yleensä, siis mulla on ollut kanssa onni tehdä töitä semmoisessa ympäristössä, että siellä ne asiat on ymmärretty ja siellä viestinnän kanssa on tehty aina hyvin hyvin tiivistä yhteistyötä ja, ja tämä mikä tulee monelle yllätyksenä on se, että tosi usein yritykset lähtee siitä liikkeelle, että nyt nyt meidän täytyy saada julkisuuteen joku viesti, mutta unohdetaan täysin sen sisäinen, vi sisäinen mm. viestintä. Ja mä oon nähnyt niin monta esimerkkiä siitä, että jos se sisäinen viestintä laiminlyödään, niin sen jälkeen koko yritys lamaantuu, koska yleensä se, mitä käy, on se, että kaikki haluaa auttaa. Joo. Ja se on isoin kirous, mitä yritys voi saada, koska siis loppujen lopuksi sä haluat, että pieni määrä ihmisiä auttaa ja tekee mm. yhteisen päämäärän eteen töitä, mutta se, että kaikki pelaa, tämä ei ole varsinaisesti mitään junnufudista siinä kohtaa se laji. Niin tota... Ja tavallaan se, että on sisäisesti ja ulkoisesti yhtä. Kyllä. Ja se viesti on niin kuin sama, ja sitä kautta vahvistuu se sisäinen kohesio toimia ja tulla mukaan ja näin. Ja mä voisin esimerkiksi yhden esimerkin ottaa vaikka tästä, että, että tota, jos nyt muistetaan 2007 17, niin oli tämmöinen Yle Kate, äh, Sipilä Gate ja pääministerin suhteen. Ja mä en ollut silloin, katsoin sitä asiaa niin kuin kilpailevan median, median näkökulmasta siihen aikaan. Mutta Avaan nyt... vähän vielä sitä. Että mikä no, on siis se oli, se, oli, siis tämmöinen pääministerin ja, ja yleisradion välillä syntyi niin kismaa siitä, että miten palautettiin, jo suhtauduttiin tiettyihin uutisointiin ja sitten tuli aika voimakasta palautetta ja siitä nousi iso halo, jossa sitten osallistui paljon muuta mediaa ja myöskin talohenkilökuntaa yleisöiden puolelta ja näin. Ja se oli hyvin raskas, ja monellakin tavalla pitkää kestoinen ja, ja vaikutuksiltaan niin kuin rankka kriisi kaikin puolin koko mediayhtiössä ja varmaan laajemminkin. Ja no mä tulin sitten siitä niin kuin reilu vuoden kuluttua tähän ja kysyin ihmisiltä sinne, laitoin tämmöisen kyselyn, että mitä asioita ihmiset pohtii ylen ympärillä. Ja siellä oli henkisesti vielä niin kuin aika monia lukkoja tästä. Siis oli toista vuotta jo kulunut ja se oli niin kuin tietyllä tavalla jättänyt aika syvät jäljet ja vähän semmoisen niin kuin näin, että oltiin pikkusen jotenkin Selkä niska, kyyryssä tämän asian suhteen, ja, mutta sitten kun tuota, lähdettiin katsomaan tätä luottamus- ja mainetutkimusta, tätä T-median tutkimusta, mitä hyvin monet yritykset käyttää, missä käydään läpi, niin oli hyvin mielenkiintoista nähdä, että mitä tapahtui hyvin nopeasti, kun me alettiin käyttää sitä silloin vain niin viisi vuotta sitten, niin tuota, sieltä löytyi, että se Ylen tuota, tämä luottamusindeksi oli hyvin, se oli tehnyt niin kuin hyvin niin kuin yleisöltä ja sidosryhmiltä niin kuin rankan tippumisen. Mutta se nousu oli ihan mieletön. Et se yksi kaksi lähti niin kuin valtavaan nousuun. että Kun sä korjasit tiettyjä asioita, otit vastuuta, teit ja lähit niin kuin systemaattisesti eteenpäin, niin ihmisillä on, jos sulla on se perusluottamus ollut siihen brändiin ja tuotteeseen, niin sulla on se kyky sit, tavallaan, se niin toipuu hyvin nopeasti, ja siihen syntyy semmoista resilienssiä. Ja se on niin jännä asia, että tavallaan kun sä oot siellä kriisin, että jos sä rakennat sitä omaa hyvää niin yleisösuhdetta asiakkaisiin ja sidosryhmiin, niin vaikka tapahtuu jotain kauheita. kun sä lähet sen niin läpi käymään, ja teet sen niin mahdollisimman niin avoimesti ja, ja niin reilusti kaikille, niin se palaute on myöskin, että ihmisillä on tendenssi, niin vastata siihen kuitenkin hyvällä ja lähteä siihen luottamukseen. Ja se oli niinku sellainen, mitä, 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 sitten analysoitiin tämän tutkimuslaitoksen kanssakin. Ja, ja se, on niinku, se on jotenkin semmoinen rohkaiseva viesti myöskin. sitten se auttoi meitä myöskin tämän asian läpikäyminen niinku sisäisesti ja tulee niinku vähän tiedätkö, ryhtiä takaisin ja, ja me olemme niinku back in business. No toi on keskeinen havainto, että ihmiset ymmärtää itse asiassa aika paljon ja, ja valmiita hyväksymään jopa ikäviäkin asioita, kohan selkeästi kerrotaan, mikä meni pieleen ja kuka tekee tälle nyt jotain. Mä Vielä tuohon termiin median hallinta, niin haluaisin puuttua, että mä en ikinä puhu mistään semmoisesta, koska se ei ole ensinnäkään mahdollista eikä se ole näiden meidän roolien kannalta oikea ajattelu, koska medialla on se oma duuninsa. Niillä on syy kysyä ja siihen pitää sitten jotain vastausta antaa, että se mitä mä nyt median puolelta toivon, niin on, on se näiden kokemusten pohjalta, niin se, että joskus asiat on todella monimutkaisia, niin on paljon ulottuvuuksia ja historiaa ja sitä eteenpäin menoa, että juuri sillä minuutilla perjantaina kello 16.13 ei ole mahdollista tehdä listausta kaikista palveluntarjoajista, joita on käytetty kymmenen viime vuoden aikana. Että huomiseen lehteen saada Tämä on siis oikeasta elämästä esimerkkiä. Sitten siitä suututaan, että kyllähän se teillä on napin takana että jonkinlainen ymmärrys myös siitä, että ihmiset sitä tekevät sitä työtä siellä toisellakin puolella. Mirka myöskin on ihminen. Niin, niin, ei, ei se vaan se, että oikeasti että joku voi olla mahdotonta, Sitä vastausta ei niin. nyt ole. että Meidän on palattava tähän myöhemmin. ja Se ei ole henkilökohtainen myöskään tavallaan siltä puolelta, joka vastaa. Kyllä. No kuten todettiin, niin melkein kaikkia yrityksiä ja organisaatioita jossain kohtaa se kriisi kuitenkin kohtaa. Yritysten riskien hallinta tähtää perinteisesti just siihen, että kriisit tunnistetaan ennalta ja estetään niitä syntymästä, mutta jos kaikkia kriisejä ja riskejä ei edes voi, voi ennustaa, ei voi tunnistaa ennakolta, niin mihin teidän mielestä nyt tässä maailmanajassa ainakin kannattaisi kaikkien varautua ja miksi? Tomi helppo kysymys tähän. <coughs> tuota, musta tuntuu, että tämä on niin toimialasidonnainen vastaus, koska siis se, että niin kuin sanottu, se asia, mikä voi toiselle olla oikeasti tuhon paikka, niin toiselle se on vaan sillä että mitään väliä. Ehkä, ehkä se pitäisi lähteä nimenomaan siitä, että tunnistetaan ne oman toimialan kannalta kriittiset asiat ja ja tota, tosiaan, kun itse niitä tietomurtotutkintoja on matkavaralla tultu, tullut aika monta tehtyä, niin on oppinut sen, että ne, mitä tälle maallikkona ajattelee, että voisi sille toimialalle olla pahoja asioita, niin todellisuudessa ne voi olla jotain aivan muita asioita. Että jos mä olisin saanut euron joka kerta, kun olisin ollut väärässä, niin mulla olisi ainakin kahdeksan euroa. <coughs> Merja, onko olemassa mitään asiaa, mihin ihan kaikkien kannattaisi varautua, vai riippuuko se aivan täysin toimijasta? No tota, ehkä se, että varaudut vähän niin kuin melkein mihin tahansa, niin voi olla se semmoinen, että sulla on se kyky niin kuin se, sitä re, niin kuin reagointiherkkyyttä ja sitten olet miettinyt ne vastuut, että mitä tapahtuukin, niin miten tässä toimitaan ja miten johto toimii ja miten viestintä toimii ja ke, mitä, miten niin tämä hoidetaan ja, ja, niitä harjoitellaan ja sit niin kuin se on ehkä se, mihin sit voi, voi varautua ja, ja tota, lähteä sillä, että tavallaan se, se meidän koronaesimerkki on sit kuitenkin niin kuin, niin kuin, vahvistavat, uskoa vahvistava, koska vaikka sitä juuri ei oltu koskaan harjoiteltu, mutta kun kuitenkin oli harjoiteltu ja oli mietitty näitä asioita, niin siihenkin sopeuduttiin, niin tavallaan sellaista, sellaista tota herkkyyttä ja toisaalta myös uskoa niihin omiin voimavaroihin sitten kun, kun tapahtuu ja, ja siihen, että nopeasti sitten ollaan, ollaan käytettävissä median käytettävissä silloin, kun tämmöinen tilanne on ja, ja kerrotaan se kaikki, mitä, mitä tiedetään, mutta, mutta, mutta ei, ei, niin kuin se perinteinen tieto siitä, että ei yritetä palastella asioita, joita, joita, joita kuitenkin niin kuin tavallaan tiedetään tulevan ulos ennemmin tai myöhemmin, niin mieluummin ottaa sen yskän lääkkeen kerralla, kun, kun tipottaa. Noin. Hankalat tilanteethan usein, usein on joko Henkilöön liittyviä prosessiin liittyviä tai sitten arvomaailmaan liittyviä, että joku henkilö on ehkä toiminut väärin tai, tai tehnyt väärän ratkaisun tai prosessissa on tapahtunut joku romahdus, onnettomuus, räjähdys, ympäristö tai sitten toimitaan sellaisella alalla, joka herättää kysymyksiä, onko tällä enää syytä toimia. Tai tai muuten. Ja nämä, kun se johtoryhmä miettii läpi, läpi, että missähän meillä on nämä pulmat ja ihmiset toimii oikein ja, ja pitää itsensä kuosissa ja prosessit on katsottu, että siellä ei ole kulmia ja sitten on ajateltu se liiketoiminnan kestävyys tulevien sukupolvienkin kannalta, niin sitten on jo aika paljon ajattelutyötä tehty. Erinomaisen kiinnostava keskustelu teidän kanssa jatkaisi vaikka koko loppu aamun, mutta tässä kohtaa kiitän teitä Tomi, Meri ja Jouni. Ää, tästä jatketaan aivan pienen hetken kuluttua seuraavaksi keskustelussa Taru Tujunen, Heini Pirttijärvi ja Anu Sajavaara. Ja näin me päästään jatkamaan. Ollaan saatu Sohville ihanille tuoleille uudet vieraat. Meillä on täällä valtakunnan sovittaja Anu Sajavaara. Voiko vielä sanoa huomenta? Sanon kun Noi, huomenta. Hallitusammattilainen ja kokenut kriisijohtaja Heini Pirttijärvi huomenta. Hyvää huomenta. Ja Ellunkanojen toimitusjohtaja Taru Tujunen, hyvää huomenta. huomenta. Me ollaan tosiaan julkaistu tänään, tänään tota näkemyspaperi, raportti riskien tulevaisuudesta ja sen voi siis, jos ei vielä ole sanottu sataa kertaa, niin ladata sieltä meidän verkkosivuilta www.ellunkanat.fi. Äh, niin kuin Antti vähän tuossa alussa kertoikin, niin, niin tota, siinä raportissa puhutaan siis riskeistä, mutta itse asiassa ihan valtavan paljon luottamuksesta ja, ja siitä, miten sen luottamuksen kasvattaminen, äh, ylläpitäminen, toisaalta rakentaminen alkaa olla aika elinehto meille, meille yrityksille tässä maailmassa pärjätäksemme. Me tarvitaan erilaisten sidosryhmien luottamusta, ja voisi ajatella, että, että ne, ne keskeisimmät tai ehkä ne, ne niin kuin päivän selvimmät on, on tietty asiakkaat ja, ja oma henkilöstö. Aina se luottamuksen säilyttäminen tai rakentaminen ei onnistu, tulee kriisiä tulee, tulee ja tulee luottamuskriisejä, riskit aktualisoituvat. Te Anu, Heini ja Taru olette päässeet kaikki ihan, tai päässeet ja päässeet konkreettisesti ihan aitiopaikalla, aitiopaikalle tällaisissa siis tilanteissa, jossa nämä riskit on, on, ikään kuin lauenneet, jossa luottamus on ollut vähän heikoissa, heikoissa, kantimissa tai kokonaan mennyt. Ollaan tässä keskustelussa ehkä äskeistä vähän enemmän siinä, mitä sitten tehdään, miten sitä luottamusta palautetaan, miten lähdetään ratkomaan ja, ja tota, minkä päälle sitä luottamusta niissä hankalissa tilanteissa. Rak lähdetään rakentamaan. Jos aloitetaan, anu, anu, sinusta tuossa alussa jo sanottiin, että sä varmaan virtaisin puolesta tosi, tosi kinkkisissä tilanteissa useinkin, ja sulla on, on toki myös pidempi kokemus siitä, että ollaan hankalissa keskustelutilanteissa. Mitä sä ajattelet, että sellaisissa herkässä tai ehkä vähän tulehtuneessakin tilanteissa, mitä siellä ekana kannattaa tehdä, mitä siellä, mihin siellä ekana ryhdytään? No, ehkä ensimmäisenä pitäisi luoda jonkinlainen yhteinen kuva siitä, että ollaan samassa veneessä. Mm. Et vaikka on vaikea tilanne, niin ensinnäkin siitä on mahdollista päästä ulos. Tärkeää on tietysti kuunnella kummankin osapuolen, tai jos on useita osapuolia, niin kaikkien osapuolten näkemyksiä asiasta. Usein jo siinä niin kun tilanne alkaa rauhoittumaan, kun ihmiset pääsee kertomaan, että mikä nyt niin kun, mielen päällä on ja mistä se kiikastaa, että asiat on mennyt solmuun. Et sekin jo auttaa. Ja sitten se semmoinen niin rauhallisen keskusteluympäristön luominen ja ruvetaan purkamaan sitten niin kuin pikkuhiljaa sitä vyyhtiä, että mikä tässä nyt sitten on se iso ongelma. Ja joskus se on ihan jotain muuta kuin mitä niin kuin sanallisesti ilmaistaan. Mm. Että sieltä löytyy historiaa, sieltä löytyy jonkinlaisia pieleen menneitä asioita tai yhteisiä hankkeita ja sitten se luottamuspulakin tietysti mm. sitten usein tulee, että on semmoinen tunne, että jotain on kateissa ja, ja nykyisin, kun sanotaan, että ihmiset vaihtuu aika aika usein eri eri tota elimissä, niin sen joudutaan tekemään niin aika nopeasti luomaan sitä uudenlaista luottamusta ja siinä ehkä eniten auttaa se että jokainen on niin rehellinen ja, ja tosiaan kertoo kertoo niin mistä omasta mielestään on kyse ja ja tietyllä toolla aamiot ja sitten päästään siihen ytimeen mm. ja siitä se pikkuhiljaa sitä alkaa se ongelman ratkaisu. Niinpä, niinpä. rauhallista ja kuuntelua. Ja. Hei, niin jos miettii tota, saat Koko ajan minä että päässyt, onko se sitten pääsemistä, mutta olet ollut tekemässä kriisin jälkihoitoa useammassakin sellaisessa organisaatiossa, jotka on olleet tosi, tosi isossa ja näkyvässä kriisissä Ää, ja, ja ehkä ennen kaikkea sellaisilla, joilla on siis näkyviä ja valtavia liiketoiminnallisia seurauksia. Mitä sä ajattelet näissä tilanteissa, kun voidaan ajatella, että luottamus on niin kokonaan mennyt, niin mistä sitä uutta luottamusta sitten lähdetään rakentamaan? No, jokainen tilanne on tietenkin aina omanlaisensa, mutta, mutta se tilanne lähtee semmoisesta hetkestä, että sisä, sisäinen ja ulkoinen paine, ne on molemmat aivan valtavan mm. kovia. Ja siinä tilanteessa auttaa ä, asioiden kirkastaminen. Yeah. Se mikä jokaisessa tilanteessa, vaikka, vaikka tilanteet on erilaisia, niin, niin niin kaikissa näissä on yhtenäistä se, että sä näet tuloksista sen menneisyyden, ja asiakkailta sä kuulet sen, sen hetkisen tilanteen, mm. mutta sitten henkilökunnalta, kun sä annat heille tilaa ja kuuntelet ja kuulet, ja käytät siihen aikaa, niin sä kuulet sen tulevaisuuden. Mm. Ja sitä kautta on mahdollista lähteä sitten rakentamaan sitä tavoitetilaa, eli paljon kuunnellaan eri sidosryhmiä. Mm -hmm. Sitten kirkastetaan se tavoite, sovitaan roolit, kuka tekee, mitä tekee, ja lähdetään palastelemaan sitten sitä tekemistä mm -hmm. pieniin palasiin, millä päästään siihen juuri kirkastettuun tavoitteeseen. Mm -hmm. Eli valtava määrä kehitystoimia kaiken sen sisäisen ja ulkoisen valtavan paineen keskellä. Erittäin oleellisessa osassa on sitten tietysti myös se, että pitää saada työrauha organisaatioon, niin. jotta kaikki pystyvät sitten tekemään niitä, niitä tehtäviä, mitä sitten sovitaan ja miten on, on palasteltu. Joissakin tapauksissa pitää vaihtaa strategiaa mm. ja se on tietysti sitten ää, iso asia, ää, strategian vaihtaminen yhden yön yli. Sitäkin, sitäkin joskus tarvitsee tehdä, mutta joka tapauksessa pieniin palasiin kohti yhteistä kirkasta tavoitetta, johon kaikki sidosryhmät on sitten, sitten myöskin sitoutettu. Aivan. Taru, saat varsinkin tässä nykyisessä hommassa paljon niissä tilanteissa, kun, kun, ollaan siellä kriisin ytimessä ja pääsit vähän ulkopuolisena ikään kuin katsoa, katsomaan sitä tilannetta. Tässä molemmat aiemmat puhujat jo, jo mainitsi siitä, että alkuun tarvitaan jotenkin se kirkas kuva jotenkin, mistä, mistä siinä on kyse. Ähm, miten sitä sitten tehdään? Miten siinä aikapaineessa jotenkin tunnistetaan, että mikä tässä tilanteessa just nyt on olennaista, että päästään niin kuin jotenkin tunnistamaan niitä ratkaisuja? Mä olen siis ihan tosissaan samaa mieltä siitä, että jotenkin kriisiä on to, hirveän vaikea lähteä ratkaisemaan ilman, että on aidosti niin kuin syvä ymmärrys siitä, että missä me oikeasti nyt just tällä hetkellä ollaan. Ja me puhutaan tosi usein elunkanoissa nimenomaan siitä, että meidän pitää pystyä tunnistamaan jotenkin siis sen keissin sellainen niin kuin ikään kuin eettinen tai moraalinen ydin, joka tosi usein on erilainen, kun sitä katsoo vähän ulkopuolelta, kun sitä katsotaan sen organisaation sisäpuolelta ja siinä sisäpuolella. Tosi usein on sellainen tilanne, että siihen kriisiin liittyy semmoinen valtavan iso epäoikeudenmukaisuuden tunne, joka sit tosi usein niin johtaa hirveän helposti siihen, että organisaatiossa lähdetään keskustelemaan jotenkin siitä, että mut kun toi media on väärässä tai toi, toi taho on väärässä tai muuta. Ja kriisiviestinnän tavoitehan ei ole tossa, että jos me puhutaan kriisien ratkaisemisesta, niin kriisiviestinnän tavoitehan on nimenomaan saada se jotenkin se akuutti tilanne niin laukeamaan ja, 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 päästä pois siitä semmoisesta niin myrskyn silmästä, joka sillä hetkellä on käynnissä. Ja siihen on ainoa, ainoa keino, siihen on se, että tehdään ihan aitoista semmoinen raatorehellinen analyysi siitä, että missä nyt ollaan. Ja miltä tämä ihan aidosti näyttää, kun sitä katsotaan, ei sen organisaation sisältä, vaan sitä katsotaan sieltä ulkopuolelta. Ja sitten lähdetään miettimään niitä keinoja, joita, joilla nimenomaan tota taklataan. Mm. Ja, ja tota, se, on, se on usein semmoinen, että siinä kun joku kattelee vähän ulkopuolelle sitä, niin se vähän helpottaa sitä tilannetta mm, kyllä. Mm. Tuossa aamun aluksi jo, jo tota Antti pikkasta haastoin siitä, että mistä sen tietää, että mikä mikä on kriisiä, että ja jos, jos katsoo tuota meidän juuri julkaistua näkemyspaperia, niin sielläkin, sielläkin haastetaan jotenkin ajattelemaan niitä riskejä ehkä enemmänkin kuin, kuin niitä äh, kriisejä, mutta mitä ajattelette, kun, kun olette kaikki näissä myrskyissä pyörineet, mistä sen kriisin sitten jotenkin tunnistat, mistä tietää, että nyt on sellainen kriisi tai tilanne, jossa jotain toimenpiteitä tarvitaan? Mä sanoisin, että siinä vaiheessa, kun ruvetaan niin kuin käytävillä kuiskuttelemaan ja, ja rupeaa tulemaan ihmisiä, jotka sanoo, että nyt on jotain pielessä, Jaa. tietysti kriisejä on isoja ja mm. pieniä. Ja tietysti sekin, niin kuin, jos mennään vaan kriisistä kriisiin, niin sekin jollain tavalla tulisi ehkä miettiä, että, että on niin kuin, äh, on muutostilanteita, jotka ei ole vielä kriisejä, mm. Mm. mutta josta saattaa tulla kriisi, jos siihen ei puututa ja jos sitä ei selitetä. Mm. Että yksi, mikä on kaikista tärkein asia, on ehkä se, että että pystyttäisiin keskustelemaan organisaatioiden sisällä, että, että nyt on tämän tyyppisiä tilanteita tulossa, eli valmistaudutaan Joo. siihen ja sitten tietyllä tavalla ennakoidaan sitä tulevaisuutta, että kukaan meistä ei ole selvänäkkiä eikä pysty kertomaan, kertomaan, mitä tulee eteen. Ja tietysti nämä isot kriisit, jotka tässä meitä on koetelleet viime vuosina, niin ei varmasti tässä maailmassa ollut kovin monta ihmistä, jotka olisi osanneet näitä mm -hmm. ennakoida. Mutta jotenkin sen luominen, että, että tapahtuu sitten mitä tahansa yllättävää tai erilaista tai, tai muutosta, niin me pystytään siihen reagoimaan, me pystytään siihen niin kuin ottamaan, käymään läpi se ja miettimään, että miten me toimitaan mm. tässä. Että on se niin kuin turvallinen olotila siitä ja luottamus siitä, että, että whatever comes, niin me Ei. selviydytään tästä. Nei. Mutta se, että, että mikä sitten on kriisi ja jollain tavalla itse vähän, vähän nyt tietysti näiden viimevuotisten isojen kriisien takia, niin olen vähän huolissani siitä, että tässä niin kuin maalataan koko ajan nyt vähän sitä synkkää kuvaa. Ja, ja sekin, että päästään näistäkin niin kuin isoista kriiseistä yhdessä keskustelemaan, se, se niin kuin vanha periaate, että jaettu murhe on pienempi murhe, niin. että me yhdessä voidaan todeta, että on asioita, joille me voidaan tehdä jotain ja on asioita, joilla me emme voi mm. tehdä mitään. Mm. Mutta että millä tavalla meillä on niin kuin yhdessä tekemisen tunne siitä, että jos jotain sellaista, mihin me voimme vaikuttaa, mm. niin meillä on ne keinot ja, ja toimintatavat ja mm. pelisäännöt ja muut olemassa. Niin. Ja myös johto tietää, mitä tekee. Aivan. Mitä sanotte, Taru ja Heini, mikä tekee kriisistä kriisi? No, ää, tokikin, jos on talouskriisi, niin, niin silloin se liittyy siihen asiaan. Ja jos on valtava mainekriisi tai, tai, tai muu kokonaisvaltainen mm. kriisi, niin, niin tilanteethan vaihtelee. Mutta semmoisia tavallaan niin kuin konkreettisia asioita, mitä, mitä tapahtuu siinä kriisin alkaessa, niin... niin se, se, mitä konkreettisesti tapahtuu, niin useampi eri sidosryhmä rupeaa reagoimaan poikkeuksellisilla tavoilla. Niin. Ja tulee yhteydenottoja erikoisiin kellonaikoihin, <coughs> tulee erityyppisiä äh, niin kuin reaktioita mm -hmm. useammalta eri sidosryhmältä yhtä aikaa. Ja ne on semmoisia niin kunnon signaaleja, sitten, on, sitten ollaan jo aika pitkällä mm -hmm. siinä. Sitten ei enää olla ennakointivaiheessa, vaan, vaan sitten kriisi on jo, on mm -hmm. jo aika lailla päällä. Se. Me eletään jotenkin sellaisessa maailmassa, että tuntuu, että nyt on vähän niin kuin kriisiä ja kohua niin kuin toisensa perään niin kuin jatkuvasti. Että tämä temponen sosiaalisen median jotenkin vetämä, dynamiikka, minkä kanssa me ollaan tekemisissä, niin se niin kuin johtaa siihen, että koko ajan keskustellaan jostakin. Mutta kyllä mä ajattelisin tosi samalla tavalla, mitä Henni tuossa totesi sen, että siinä vaiheessa, ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa on organisaation tosi keskeiset elimelliset sidosryhmät, on ne sitten asiakkaita tai henkilökuntaa, tai on se sitten vaikka joku sellainen keskeinen niin kuin siinä muussa toimintaympäristössä oleva sidosryhmä, joka yhtäkkiä lähtee niin kuin haastamaan tai, tai, tai kyseenalaistaa sitä niin organisaation tekemistä, niin silloin me ollaan tosi nopeasti sellaisessa tilanteessa, että hälytyskellojen pitäisi soida. Et me kyllä kriisiä niin ehkäistään parhaiten siten, että ollaan siinä samassa rytmissä niiden keskeisten sidosryhmien kanssa ja tunnistetaan niitä kriisejä silloin, kun tavallaan Ollaan epäsynkassa ja, ja tuntuu, että, että, että nyt ikään kuin tapahtuu jotain sellaista, mistä me ei ihan olla varmoja, mistä on kysymys. Mm. Et tota, ja mitä nopeammin siihen reagoidaan, niin todennäköisesti sen pienemmäksi mm. kriisi jää. Näitä kaikkia määritelmiä ne yhdistää ehkä se, että, että kaikissa tilanteissa on selvästi siellä sidosryhmissä äh, jonkunnäköinen luottamusvaje. Mm. Ja toki tätä myös tuossa näkemyspaperissa me paljon, paljon pyörittelemme. Mistä se sitten ajattelette, että syntyy? Mitä on tarvinnut tapahtua, että niiden keskeisten sidosryhmien kanssa on syntynyt sinne Mitä Heini ajattelet? No, ähm, olen paljon pohtinut näissä erilaisissa ähm, haastavissa tilanteissa sitä, että, että mistä se sitten niin kuin pohjimmiltaan johtuu ja kun näitä on palasteltu pieniksi palasiksi, Ensinnäkin, mitä tarvitsee tehdä, jotta pääsee ulos siitä tilanteesta, mutta sitten myöskin niitä syitä ja syntyjä syviä, kun on, on miettinyt, että, että mistä joku johtuu, niin, niin lopuviimeksi tullaan niinkin yksinkertaiseen ja ehkä itsestään selvään asiaan, mutta puhutaan kahden ihmisen välisestä luottamuksesta, toisen mielipiteiden ja ajatusten arvostamisesta, toisen ajatusten ja mielipiteiden kunnioittamisesta ja kuuntelemisesta. Mm. Sitten kun puretaan riittävän pieniin palasiin, mm. että mistä se luottamusvaje lähtee syntymään, niin se ei ole kahden yrityksen välistä Nyt, luottamusvajetta, vaan, vaan tullaan sitten siihen kahden mm. ihmisen väliseen tekemiseen, toisen arvostamiseen, toisen kunnioittamiseen. Sanoisin vielä, että, että se, että niin ymmärrettäisiin, että maailma on paljon monimuotoisempi kuin mitä itse mm. ehkä ajattelee. Että sanotaan, että meillä on niin kuin kriisejä, jotka syntyy siitä erilaisesta arvomaailmasta. Koetaan, että no tämähän on niin mitätön juttu, että eihän tästä voi niin kuin tulla mitään mm. kriisiä. Ja ei, ei, niin kuin, ei olla tuntosarvet tuolla kentällä. Että se, että vaikka niin kuin asiakkaiden käyttäytymisen, niin siellä saattaa olla semmoisia signaaleita, joita ei tajuta, koska ei ymmärretä niitä. Mm. Ja yksi tietysti semmoinen jos sanotaan, että me oltiin aikaisemmin kaikki siinä samassa yhtenäiskulttuurissa, mm -hmm. seurattiin samoja medioita, katsottiin samoja sarjoja ja nyt kun katsoo sit vaikka niinku nuorempaa polvea ja, ja sitten ehkä vähän varttuneempaa polvea, niin ne välttämättä eivät keskustele ollenkaan samoista asioista. Mm -hmm. Ja silloin saattaa olla just se herkkyys niin kuin havaita mm -hmm. jotain niin kuin muhimassa olevia mm -hmm. kriisejä, niin on, on ehkä heikompi, kun sä et edes ymmärrä, että tämmöinen niin voi johtaa jonkinlaiseen niin kuin nopeasti syttyvään mm -hmm. kriisiin. ja some hän on todella herkkä reagoimaan, että ihmisethän pöyristyy vähän väliä yhdestä toisesta asiasta ja siinä sitten saa selitellä, jos ei ole itse havainnut eikä edes kykene ymmärtämään, mistä tämä johtuu. Minusta me ollaan tosi nopeasti sellaisessa kysymyksessä, kun muuttuneet odotukset. todotukset. Me ollaan jotenkin sellaisessa maailmassa, jossa itse asiassa kun asiat muuttuu tosi nopeasti, niin me ei välttämättä aina foksata sitä, että niiden meidän keskeisten sidosryhmien odotukset meitä kohtaan on saattanut muuttua mm, kyllä. tosi paljon. Me lähdetään siis väärästä analyysistä, me lähdetään jotenkin niin kuin vanhasta tulkinnasta. Tai että me ei tunnisteta jotain meidän liiketoiminnan näkökulmasta, vaikka keskeistä sidosryhmää sellaisella tavalla, että me ajateltaisiin, että sillä on relevanttia merkitystä. Ja sen takia jotenkin se semmoinen jatkuva tavallaan skauttaaminen, että mitä siinä toimintaympäristössä tapahtuu, sen ymmärtäminen, että miten ne odotukset mahdollisesti on muuttunut, niin se on minusta tosi oleellinen kysymys siinä, että kun mietitään jotenkin sitä dynamiikkaa, josta tuota, jos joskus saattaa tulla yllätetyksi, että mistä se sitten johtuu. Se saattaa johtua tämän tyyppisistä kysymyksistä. No molemmat aivan, aivan todella asian ytimessä nämä teidän kommentit. Ja, ja, ja ehkä vielä sellainen lisäys, että, että se kriisi, saattaa näyttää ulkopuolelta katsottuna, esimerkiksi jossain some twiitissä, äh, Twitterissä yhdeltä asialta, yhdeltä, niin. Niin kun, mm. yhdestä tulokulmasta, mutta sieltä sisältäpäin katsottuna ne kriisit on aina paljon paljon monimutkaisempia niin. kuin miltä se ulospäin Kyllä. näyttää se tilanne. Ja tullaan juuri siihen, että, että on äh, iso määrä sidosryhmiä joilla on erilaisia odotuksia, mm. joita ei ehkä kaikkia ole sitten niin kuin ää, oikealla lailla tulkittu mm. sitten siinä, siinä tilanteessa, ja tullaan taas tähän kahden ihmisen se, väliseen. Se. ja Siitä minä jatkaakin, että sit nyt jos, jos teitä kuuntelen ja, ja mietin, että kaipaisin, tai kuulijamme ja katselijamme kovasti odottavat varmaan teiltä kokeneilta, konkareilta jotenkin vinkkejä just sit sieltä kuopasta pääsemiseen. Mä on nyt tässä todettu, että se on sitä kahden ihmisen jotenkin kohtaamista ja kuuntelemista ja, ja ymmärtämistä. Taru sanoi, että on, on, on varmasti tilanteita, jossa meillä organisaatioilla on sidosryhmiä, joita me ei ole edes niin kuin Hokattu tai tunnistettu, voi silloin ajatella, että heitä ei varmaan myöskään ole vielä kohdattu tai luottamusta rakennettu. niin Miten tässä kompleksisessa maailmassa, miten sitä luottamusta sit jatkuvasti rakennetaan, että ne, se ei sitten menisi? Miten sieltä kuopasta päästään tai sitä kuoppaa estetään? Mä sanoisin, että se on se vuoropuhelu erilaisten, erilaisten mm. ihmisten kanssa. Itse ainakin niin kuin totean sen, että, että on hirveän hyödyllistä keskustella erilaisista taustoista olevien ihmisten kanssa ja yrittää tietysti asettua siihen heidän niin kuin asemaansa ja, ja miettiä, että miksi he ajattelee niin kuin he ajattelee. Et jos ajatellaan, että meillä on niin ne omat käsityksemme asioista, niin se on todella avartavaa sit keskustella jonkun aivan erilaisen ihmisen kanssa ihan erilaisesta taustasta, että miksi he näin, näin toimii tai miksi he näin ajattelee. Ja, ja itsellä niin kuin ehkä paras koulutus on just se, että nuoret haastaa aika tavalla Sellaisia tiettyjä asioita, joita ehkä itse on pitänyt jollain tavalla itsestäänselvyyksinä ja se ei todellakaan ole näin. Se on, se on kasvattavaa ja, ja tietysti aina silmiä avaavaa, että et näin onkin, ja ajat muuttuneet ja, ja näin ajatellaankin. Ja, ja se, se tietysti niin kuin organisaation sisällä, niin, niin musta se mitä monimuotoisempi se oma henkilöstö on, mihin kannattaisi ehdottomasti panostaa. että Siellä on niin kuin eri ikäisiä, eri taustoista tulevia, eri et, et, sillä taustalla varustettuja ihmisiä, kansainvälinen ympäristö, et ymmärretään se, että et ei kaikki olekaan Nein. tällaisia kuin minä, jolloin me voidaan sitten jo niin kuin valmistautua Nein. siihen, että haa tämmöinen voikin olla iso asia sitten jollekulle, mikä mulle ei taas Nein. sitten näyttäydy isona asiana. Eli sitä, sitä keskustelua niin paljon kuin vaan pystytään mm. tekemään. Mitäs mm. muita vinkkejä? No mä ajattelen jotenkin niin, että että mielestäni Rachel Botchman on jotenkin tosi hienosti kuvannut, siis, että luottamus syntyy siitä, että meillä on luottavainen suhta, niin kuin suhde siihen. Niin kuin tuntemattomaan ja, tota, ja, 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 ja jotta meillä voisi olla luottavainen suhde siihen tuntemattomaan, niin sen pitää perustua dialogiin, mm -hmm. että sen on pakko perustua jotenkin sellaiseen vuorovaikutukseen, joka synnyttää jotain sellaista niin kuin psykologista mm -hmm. turvallisuutta, että me voidaan ajatella, että, mm -hmm. että, että, että ei tässä mitään, yhdessä mennään mm -hmm. ja, ja, tota, ja, ja tulevaisuus tuopas nyt sitten jotain mitä tahansa mukanaan, niin, niin siinä siis pärjätään että tota, että vastaisin samalla tavalla kuin Anukit tässä että tämä kysymys on ihan tosi vahvasti dialogista. Nein. Mun omien kokemusten perusteella niin, niin avainsanoja, erittäin tärkeitä avainsanoja on olleet äh, avoimuus, hmm. läpinäkyvyys Ilman ja vaata. rehellisyys joo, kyllä. ja tällä kolmikolla aika Ei, pitkälle kyllä, pärjää. Joo. Se, se. Kaikkien sidosryhmien kanssa. Mm, joo, näin. Sen itse huomasin, että siis korona-aikana sehän oli, niin kuin, kun jäi ne käytäväkeskustelut pois ja jäi se sellainen niin kuin yllättävien kohtaamisten tilanteet pois, niin se maailma supistui hirveän paljon. Että sä tietysti kävit kokouksissa mm. ja keskustelit sen tietyn porukan kanssa, mutta se, että sä esimerkiksi et niin kuin tapaa saman rakennuksen sisällä ihan toisenlaisia tehtäviä hoitavia ihmisiä, jotka saattaa tuoda sulle todella arvokasta tietoa ja osaamista ja myös synnyttää sitä uutta. Mm. Et mä itse koin, että se oli todella niin kuin ahdistavaa, että millä tavalla sitten niin kuin, siiloutui niin hirveän nopeasti, vaikka toisaalta oli tietysti moni asia toimi hirveän hyvin, mutta ne spontaanit kohtaamiset, ne niin kuin, oivallukset, ne hienot niin uudet mm. innovaatiot, joita syntyy ihan niin kuin, itsestään mm. siinä, että ihmiset tapaa toisiaan ei-suunnitellusti, niin, kuin, ei suunnitellusti. niin se, se on, ja se on tietysti niin kuin, edelleenkin monessa organisaatiossa, jossa sitten on aika tiukasti painottu sinne virtuaalisiin poteroihin, niin se on, se on edelleenkin ongelma. Mm. Ja sitten ne semmoiset organisoidut tapaamiset, että tullaan nyt tiettynä päivänä, niin se voi tapahtua jonkun tiimin sisällä, mutta sitten taas se ei niin tiimin rajoja ylitä tämmöinen, mm. että sovitaan, että keskiviikkona ollaan koko meidän tiimi siellä mm. keskustelemassa. Et tähän täytyisi kyllä vielä keksiä niitä, niitä tapoja, että millä tavalla tähän päästäisiin taas tähän törmäyttämiseen. Mä lisään tuohon ehkä vielä yhden asian, joka on siis se, että et kyllä sitten tietysti kun lähdetään luottamusta rakentamaan, niin tässäkin kohtaa niin kun teot on, on, on sitten sitä kauneinta puhetta, että et vaikka niin dialogia, viestintä, luottamus tai avoimuus, vuorovaikutus, kaikki sellaiset on tosi oleellista ja sitten sen pitää näkyä jotenkin, mm. sitten tämä pitää jotenkin saada niin muutettua niin mm. teoiksi, joka on sitten se mun mielestä sit se, se paras tapa kommunikoida sit sitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ehkä tapa tuohon vielä Taru sanoisin, että siis yksi semmoinen, mikä mua on kiusannut se, että tehdään paljon barometreja, mm. niin kuin äh, sondeerataan sitä tunnelmaa siellä, ja mitä pitäisi tehdä, mutta sitten se jälkityöstö jää usein niin tekemättä, että et ihmiset on niin kun, ammentaa äh, tota, tai avaa sydämensä ja kertoo, millä tavalla pitäisi niin kun, organisaatiota kehittää ja parantaa, mutta sitten se, niin se ei muutu teoiksi, et vaikka siitä niin kauniisti keskustellaan, ja todettiin, että meillä on nyt tällaisia ja tällaisia haasteita ja ongelmia, mutta, mutta sitten jos se ei näy missään siinä arkipäivän tekemisessä, niin sitten tulee vähän semmoinen lamaantuneisuus, että no ei tästä kuitenkaan ei kannata, en viit edes vastata. Mm. Mm. Niin sitä kautta se luottamus lähtee syntymään, kun niitä tekoja on niiden mm -hmm. sanojen lisäksi. Niin, et, et, jos on pelkkiä sanoja eikä ole tekoja, niin, niin se sitten taas luo sitä epäluottamusta. Mm -hmm. Ja sillä lailla se luottamuksen rakentamisessa, niin, niin tota, tarvitaan sekä sanoja että, että tekoja. Mm -hmm. ja, ja tavallaan jos miettii sitten taas niin kuin viestinnän roolia tuon tyyppisessä tilanteessa, kun viestitään sekä sisäisesti että ulkoisesti aivan valtava määrä, mm. ää, niin kyllähän se viestintä on siinä niin kuin, aivan ytimessä. Niin. Se ei ole mikään tukitoiminto, niin. vaan, niin vaan niin se on niillä. siinä niin kuin, tekemisen ytimessä, niin ytimessä kuin, kuin olla ja voi. Mutta mut tosiaan nämä sanat ja teot pitää mm. kyllä olla balanssissa, mm. muuten se luottamus ei lähde syntymään. Se. Jos hiukan haastan teitä vielä menemään siihen tulehtuneeseen, tosi hankalaan tilanteeseen, kun helposti voisi ehkä tätä keskustelua, ja me kuunnellaan, että kaikki tässä sanottu varmaan pätee siihen normaalielämäänkin, että kohdataan ja kuunnellaan, niin, niin siinä, siinä tilanteessa, kun, kun tota, osapuolet eivät tule saman pöydän ääreen noin kirjaimellisesti, tai ollaan niin kuin kertakaikkisesti niin kuin pahassa tilanteessa, niin, niin mikä siinä on toisin kuin tässä? normaali arjessamme, jossa varmasti kaikki pyrimme aktiivisesti, rehellisesti, avoimesti, koko ajan kommunikoimaan. Mitä siinä tulehtuneessa tilanteessa on erityisesti tehtävä toisin? No, en en mä tiedä, onko siinä mitään sellaista tavallaan kania, niin kuin hatusta tyyppistä, mm. niin kuin, et, jo, jota tehdään siis siinä mm. kohtaa siis toisin. Kyllä mä jotenkin ajattelen, että kun ollaan aidosti tosi pahassa paikassa, niin, niin, niin se itse asiassa korostaa niitä semmoisia jotenkin niin kuin hyviä käytäntöjä ja perus perusprinsiippejä, joita meillä niin kuin ylipäätään ihmisten kanssa elämisessä niin kuin ja niin kuin toimimisessa kaiken kaikkiaan on. Et ne on niin kuin ehkä vaan niin kuin jotenkin vielä tärkeämpiä silloin kaiken mm. kaikkiaan. Mutta sitten mä kyllä ajattelen jotenkin, että, että ja on tosi tärkeää jotenkin, että, että, se tulee niin kuin, niin kuin hoidetuksi sellaisella siis tavalla jotenkin se, se kohtaaminen, että, että, se ylipäätään on niin mahdollista. Mm. Et jotenkin musta sen ajatu, se ajatus jotenkin siitä, että no nyt me ollaan kriisissä ja nyt niin kuin tämmönen, jotenkin tarvitaan tämä erikois, kriisi niinku työkalupakki, täältä, kani täältä hatusta, minkä tempasemme Me. täältä, niin mä ajattelen jotenkin, että, että se on siis se hetki itse asiassa, jossa meidän pitää niinku niinku aidosti aidosti vakavoitua mm -hmm. jotenkin niiden niin semmoisten mm -hmm. niinku, tavallaan niinku, No, näiden työkalujen alle, mitä tässä, tässä nyt on puhuttu. Ja ehkä hyvä on tunnistaa se, että onko tämä sellainen kriisi, joka me niin pystytään ratkomaan omin niin. voimin, vai tarvitaanko jotain Joo, ulkopuolista kyllä. apua. Että joskus se niin ulkopuolinen silmäpari tai korvapari, joka tulee sinne ja kuuntelee vähän aikaa, niin voi löytääkin sen ratkaisun. Mm. Ja sitten tietysti voi sanoa, että jos on niin pitemmän aikainen luottamuspula ollut, niin silloinhan sinne on niin patoutunut aika paljon sitä Joo. asiaa, ja sitten rupeaa tulemaan niitä kaikkia menneitäkin juttuja. Että se ei välttämättä ole se akuutti <coughs> niin. asia siinä, vaan sitten koetaan, että, tämä ei niin kuin, mm -hmm. että tässä ei ole kuultu tai ei ole kuunneltu tai ei ole tultu vastaan sellaisessa tilanteessa, missä olisi pitänyt niin. tulla vastaan. Niin, niin silloin sitten niin kuin voi olla tarpeen, että, että otetaan joku erotuomari siihen niin. sitten ratkomaan asioita. Niin, ja mä ajattelen jotenkin, että kriisit on siis semmoisia, että in, inhimilliseen maailmaan kuuluu valtavasti, niissä on yleensä hirveän paljon tunnetta mukana. Mm. Et se ei ole vain niitä asia-asioita, mm. vaan ne, siinä on ihan valtavan paljon niin jonkinlaista tunnetta, hätää tai pelkoa tai epäoikeudenmukaisuutta tai jotain sellaista. Ja yleensä ne on ehkä niitä niin kuin hetkiä, että, että sitten jos joku ulkopuolinen tulee, niin tavallaan niiden jotenkin. Semmoisessa tilanteessa kanavoiminen helpottuu jotenkin mm -hmm. siinä kohtaa, koska sitten jos siinä on vaan tavallaan niin kuin se oma porukka tai kaksi jotenkin vastakkaista porukkaa, niin se, se jollain tavalla niin kuin korostuu mm -hmm. siinä. Mm -hmm. Mutta Se pitää jotenkin ymmärtää, että se on tosi elimellinen osa sitä kokonaisuutta. Mm -hmm. Ja tärkeä osa on totta kai sitten se, että otetaan se historia huomioon. Mm -hmm. Ja ymmärretään se, mitä siellä historiassa on tapahtunut, koska monestihan nämä tämän tyyppiset tilanteet ne on jotenkin syntyneet ajan saatossa. Mm -hmm. ja sit, kun meillä on se kirkas tavoite, mitä me ollaan menossa, meillä on se historia ja siinä välissä on sitten paljon kohtaamisia niin. mm -hmm. ja kun ne kohtaamiset sitten, sitten tota hoidetaan oikealla lailla oikeiden henkilöiden toimesta, mm -hmm. äh, kun, äh, kun, kun sitten edetään niiden suunnitelmien mukaan, niin mm -hmm. tosi tärkeää on se, että koko ajan kaikilla on se tilannekuva ja, mm -hmm. ja, ja mm -hmm. sitten ne kohtaamiset hoidetaan oikealla lailla siihen tilannekuvaan nähden. Näin. Ja senkin voi sanoa, että joskus se on ihan niin kuin yksittäisestä henkilöstäkin kiinni, mm -hmm. että sitten jos tapahtuu joku henkilövaihdos, niin sitten se saattaa... Lähteekin purkautumaan. Mm. Jos on vaikka ollut niinku pitemmän aikaa huonot suhteet ja, ja sille ei oikein voi mitään tehdä. Mm. Ja joskus henkilökemiat vaan eivät niinku käy yhteen. ja sitten Kun tekee vähän uudelleenjärjestelyjä, niin asiat lähteekin sujumaan. Mm. Hei, mä otan vielä tähän, tota pienen ja keveän viimeisen tota, minuutin kysymyksen. Taru, sä mainitsitkin tota, nämä on aina hyviä aloittaa. Mm. Tota, kun niin herku, haluaisi kysyä niin miljoonaa asiaa. Se tota, Rachel Botsmanin ajatus siis siitä, että se luottamus on jotenkin silta sinne yhteiseen niin tulevaan. Niin, niin tota, mitä te tästä ajattelette? Tai ehkä niin, että mikä on jotenkin se tulevaisuus, mihin te kukin jotenkin rakennatte itse sitä siltaa? Te näette siellä? Jotenkin. Mikä se on se, Mikä on jotenkin se tuntematon, mitä kohti sä rakennat siltaa. Eikö tämä ole ihana tämmöinen kevyt lopetus? Mä siis just tota, niin varsin pieni kysymys tähän, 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 loppuun. No kyllä mä nyt jotenkin kuitenkin ajattelen siis niin, että, että sen pitää olla jotenkin jollain tavalla jaettu se näkemys mm -hmm. siitä, että minne niin yhdessä siis mennään. Ja se, että, että se luottamus jotenkin syntyy siitä niin jaetusta näkemyksestä, siitä jotenkin siihen, niin kohtaan. sit siihen tuntemattomaa kohtaa. Ja, ja, siinä se dialogi on tosi niin mm -hmm. oleellinen, oleellinen niin työkalu. Mutta ihan niin kuin Heinikin tuossa totesi sen, että sitä ei voi olla, dialogia ei voi olla olemassa ilman läpinäkyvyyttä, eikä sitä voi olla olemassa ilman rehellisyyttä. Ja, ja, tota, ja, ja, ja ne on kaikki sellaisia asioita, jotka, niinku, jotka semmoisen niinku, akuutin tilanteen jotenkin hoitamiseen kyllä sitten ihan ilman muuta tarvitaan. Ja sitten sen jälkeen jaettu käsitys siitä, mihin ollaan menossa. Yhteinen tilannekuva ja, mm. ja, ja sitten siitä, siitä eteenpäin kunnioittain ja arvostaen niitä kanssaihmisiä, ihmisiä joiden mm -hmm. kanssa sinne, sinne mennään, jolloin se dialogi on, on erittäin, erittäin tärkeässä roolissa sitten jokaisen sidosryhmän kanssa. No mä veisin tähän omaan työhöni. Eli tota, mä yritän nyt rakentaa sellaisia tekstejä, joissa niin kun riitaiset osapuolet mm. pääsevät tekemään asioita yhdessä, mm. eli rakentaa sellaista vaikka jonkun teeman ympärille, semmoisen ehkä helponkin teeman ympärille, että pääsevät jollain tavalla käyntiin, mm. ja niin kuin semmoinen normaali, luonnollinen vuoropuhelu alkaa syntyä sitten näiden välille, jotka ei ole mahdollisesti aikaisemmin pystyneet oikein keskustelemaan toistensa mm. kanssa Mahtavaa. sitä kautta luottavaisin rakennetaan siltaa kohti tulevaisuutta. Aivan valtavasti kiitoksia teille tästä keskustelusta. Me siis jatkossakin kohtaamme ja, kohtaamme ja käymme dialogia ja jotenkin arvostavasti rakennamme luottamusta kohti tulevaa. Yes, Suvi, miten meillä on mennyt? Hienosti on mennyt, eikä muuta olisi tietenkään voinut olettaakaan. Tänään on julkaistu myös Ellun kanojen, mitä tapahtuu huomenna riskeille raportti. Raportissa meidän asiantuntijatiimi läpivalaisee viisi julkisuudesta tuttua kriisiä ja käy läpi, että mitä näissä tilanteissa olisi ehkä kannattanut tehdä ja ainakin mitä niistä voidaan oppia. Tänään käsiteltyjen asioiden lisäksi sieltä esimerkkeistä löytyy muun muassa somessa tapahtuva kriisi, tekoälyn aiheuttamat riskit ja se, että mitä jos kriisiltä näyttävä asia ei olekaan kriisi vaan markkinointi. Eli kannattaa ehdottomasti käydä lataamassa ja lukemassa tämä meidän raportti myös tästä aamun tapahtumasta. Tehdään tallenne aivan lähipäivinä ja kaikki tapahtumaan osallistuneet saavat linkin tähän tallenteeseen suoraan sähköposteihinsa. Eli jakakaa sitä ihmisille, jotka eivät tänään päässeet syystä tai toisesta mukaan. Jenny, mitä kiinnostavaa sulle jäi päivän keskusteluista mieleen? No siis ihan hirveä määrä asioita, mutta ehkä tiivistän siis siihen, että, että selvästi ollaan siis maailmassa, jossa, jossa riskejä siis on, halusimme tai emme, ja, ja jossa luottamusta on, on koko ajan rakennettava. Äskeisen keskustelun sanoin ehkä sillä jotenkin avoimella ja rehellisellä ja reippaalla dialogilla maailma on jotenkin riskialttiimpi, niin kai se on fakta, maailman on kuin, kuin ennen ja niin kuin, niin kuin tarutuinen taisi äsken sanoa, niin, niin, ollaan tilanteessa, jossa, jossa tota, niitä sidosryhmiä, jotka voi ikään kuin sen kriisin sulle tuupata käyntiin, on myös ehkä siellä, missä, mihin et ole vielä Hokannut ennen kattoa. Myös, myös pisti korvan taakse Merjan, Merjan tota kommentin. Ei ole asiaa, mistä meidän viestinnä ei olisi 6. aata valmiina, niin, niin se ehkä kumaa jotenkin sitä tilannetta, jossa, jossa me elämme, joka on siis sekä uhka että mahdollisuus, niin kuin, niin kuin kaikki on. Ähm, ehkä tässä tota, tapaa käydä niin, että ajatukset surisee tässä kohtaa päässä. En tiedä, kuuluuko se siihen asti vai? ja tulee, tulee lisää kysymyksiä. Aina me toivotaan näissä meidän, meidän aamustudioissa, että siellä sunkin mielessä on paitsi ajatuksia, niin myös surraa, surraa lisää kysymyksiä. Ja, ja tota, tietenkin niitä mielellään kysytään teidän kanssa lisää kysymyksiä ja myös tarjotaan vastauksia. Joo, juuri näin. puhe-puheenripuli. Ja se on ihan ok. Se on ihan ok. Mutta <laughs> ä, kysymyksiin löytyy mahdollisesti vastauksia sieltä meidän, mitä tapahtuu huomenna riskeille raportista. Kannattaa ladata se nettisivulta ellunkanat.fi. Jatketaan keskustelua Twitterissä ja LinkedInissä tunnisteella MTH-riskeille. Kiitos, kun olit mukana ja ensi kertaan. Näin se on. Moro. Moi voi.